Ole jäi ainakin erityisesti mieleen, kun Jorma sanoi, että oli muuten aivan hieno esitys, mutta olisi voinut ne karvat jättää pois. Se oli kyllä ehkä paras. Ollaan kaikki vähän eri joukkueista. Olisiko meitä 4 vai 5 eri joukkueesta tuossa ryhmässä, niin on tutustunut paljon uusiin ihmisiin tuossa tämän kokemuksen aikana. Sitten ollaan opittu niinku luottaa toisiin. Joo. Esimerkiksi jossain heitoissa. Ja sitten, että luottaa, että ne varmasti ottaa kiinni. Se on tärkeetä. Me haluttiin tuohon tokaan esitykseen koettaa luoda mahdollisimman erilaista kuin ekassa. Niin tässä on tällainen niin kuin karnevaali, huikea meno koko ajan päällä, tulee temppuja toisensa jälkeen. No, meillä on tässä ensi esityksessä ainakin mun mielestä paljon hienommat temput. Korkeampia heittoja ja vaikeampia nostoja. On tulossa hienot puvut. Kyllä. Tässä talent-kokemuksessa niin siinä on ollut ehkä se esiintyminen ja kun on saanut nähdä ne tuomarit. Ja... Se olisi tosi iso juttu, jos me päästäisiin finaaliin. Joo. Sha la la la, mulungu ni mulandi. Ha fa na na, habana kukanela.